Ei jopa yhtään boost. Mene. Se luulti luvasti, että se osuu. Mä oon tottunut siihen, että kun mä pistän se pallo siihen maalieteen, niin siellä ei oo vittu ketään. Yleensä on aina kamu hyökkäimässä sun kaverina. Mä oon tottunut siihen, kun sä oot maalissa, niin se menee silti maali, vaikka ei oo tyhjä. Hirveä keroo. Ui. Ei pusti. Siellä oli joku kettu. Kyllä. Nice. Pakkohan se on käydä napsaat pois sieltä. On kai. Niin heti kun snotti syöttää. Ootas kun mä koitan syöttää. Joo, en mä oo siellä päinkään enää. Ei mitä tän on ainakaan enää hävitä. 2 seconds later. Ei vi. Tulla väki. Huu! Sori, mutta ei oo mikään hell. Catch it, bitch! Joink. Vittu mikä loppumatsille. Aiku se menee muuten, sori. Toksu kai nyt ei jättänyt kauempaa. Die in fire with family. en mä tiedä millä noi toimii. Voi! Ei sitten. Sori. No kauempaa syötteen, mä en voi sulle teille tehdä kuulla. Noni, tämmönen. Tää menee hyvin. Not ass to mouth! Ei tarvitse olla nopea, jos on kärsivällinen. Ihan just näin. Toisaalta toimii Pasele hirveän hyvin, kun ei se muutenkaan kauhean. No joo. Joo. Joku semmonen niinku, että tulee esimerkiks reported for peace. Mimi! Oi vittu! Jumala otana on tommo hyvä boost. Ehkä ei yhtään maali vai? En ala ku saakeli häkittyy. Hei! Mä boostan sitten, niin katsotaan alaspäin. Mä nyt se oli ihan legit pelitaktiikka. Kele. Ei sentään. Ei kaukana tule. Oho, mitä tuliks et molemmat? Jumala. Oo, mä menen. Sä jää. Sä menet. Joo, mä jää. Joku jäi vähän. Mikä? Siltti. Ai, mittarikin on niin kauhean rauhallista hiljasta. Timsu. Mitä sä oot, Vinsu? Oi! Mitä? Vinsu. No niin, hyvä! Joo, no niin. Nyt oli kyllä taas se luokan suorituksia, että hoho. Mä kymmeneltä. Mä otan kymmeneltä. Eikö siis yhdeltä? Kymmeneltä mä otan. Ei. Ei, mutta arkipäivänä. Vinsu, sä osuit kiekkoa, näiks sä? Kimso, sä osuit kiekkoa. Oli vahinko. Sä teit maaliin. Noniin, hyvästi, Lunkka.